Ja näin pysty pamahtaa ja aivan tasapäisesti lähdetään. Ja pienellä erolla Ritin ensimmäinen, mutta eipä ole siinä kyllä kovin paljon erää. Nyt ottaa Britit pikkasen kauran osuvat ensimmäisenä altaasta. Töppöset lyöpiin. Töppöset lyöpiin vähän sen lappu piilä, mutta nyt... This is much harder than the UK. Much bigger crowd. Really good atmosphere.